Kokoniemen maa-uimala 23. elokuuta 2015. Lämpötila on yli 25 astetta. Koko päivän maa-uimalassa on käynyt hirveästi väkeä. Parkkipaikatkin maa-uimalan vieressä on aivan täynnä autoja. Ehkä tämä nyt on viimeisiä varsinaisia kesäpäiviä tänä kesänä ja ihmiset todellakin näyttävät nauttivan täysin siemauksin. Taivas on täydellisen sininen, ei pilven hattaraa näy, aurinko paistaa. Ollaan hellerajan yläpuolella. Yli 25 astetta. Kesä tuli vihdoinkin tänäkin vuonna Porvooseen, vaikka antoi odottaa itseään. Tässä on pieni hyppytorni. Pukukopit ja hiekkaranta. Kokoniemen maa-uimala. Entinen hiekkakuoppa. 23. elokuuta 2015. Yli 25 astetta. Varjossa lämpötila.